se alkoi se meidän liiketoiminta Strutsimunasta. Meille tuli kohta 20 vuotta sitten, tuli 15 strutsimunaa, tuli hautomakoneet ja munat laitettiin hautomakoneeseen ja sieltä syntyi muutama poikainen. Ja mitään ei osattu, mitään ei tiedetty ja eikä lopputuloskaan ollut hyvä. Ja sitten me päätettiin, että lähdetään oppia hakemaan maailmalta ja oltiin Pohjoismaissa, oltiin Euroopassa ja lähdettiin sitten Etelä-Afrikkaan, jossa tämä strutsitarhaus on ollut semmoinen kova juttu jo 200 vuotta. Sieltä sitten saatiin tietotaitoa lisää ja seuraavana muna uusi satsi munia koneeseen ja siitä se sitten alkoi. Ja tällä hetkellä meillä syntyy täällä tilalla semmoinen 200-300 poikasta. Meillä on siis emolintuja täällä, josta me saadaan ne munat ja munat haudutaan poikasiksi. Ja suurin osa niistä lähtee sitten heti kuoriutumisvaiheen jälkeen jatkokasvatustiloille. Ja sitten me saadaan sieltä sitä vuoden päästä. On sitten yleensä se kypsyys saavutettu, teurasikä saavutettu ja sieltä tulee sitten materiaalia tänne meille takaisin. Me hyvin paljon jo silloin heti alkuvaiheessa lähdettiin tuotekehitystä hoitamaan, eli miettimään mitä tehdään nahasta, mitä metodeja pitää parkitsemisessa käyttää, miten me saadaan jalosteita lihasta, miten se ruho pystytään hyödyntämään tarkasti. Ja tällä hetkellä meillä on tuotesarja jokaisesta raaka-aineryhmästä, eli meillä löytyy nahkatuotteet, meillä löytyy sulkatuotteet. Eli tämähän on se meidän supertuote, tämä pölyhuiska. Tässä on se etu, että tämä ei ole sähköinen, niin ei tule näitä sähköpiikkejä. Sitten tämän alkutuotannon rinnalle pikkuhiljaa alkoi kasvamaan tämä matkailupuoli. Sitä on nyt kehitetty tässä 10 vuotta. Ja meillä siinä on ollut periaatteena tämmöinen ei liikaa ärsykkeitä meidän asiakkaille, vaan meillä on ne strutsit, meillä on tämä ihana Suomen luonto, meillä on tämä hiljaisuus, meillä on siis ne perusasiat kunnossa. Ja niitä me tarjotaan asiakkaille. Eli tässä voitaisiin niinku puhua semmoisesta eräänlaisesta Green Care-alkuideasta, että ihminen tarvitsee sitä rauhaa, luontoa ja läsnäoloa. Ja sitä me pyritään tarjoamaan täällä. Me ei oltaisi millään tavalla saatu aikaiseksi tätä konseptia, jos ei me oltaisi lähdetty siitä ideasta, että meidän itse ei tarvitse tehdä kaikkea, vaan me haetaan ne yhteistyökumppanit, jotka osaa oman alansa ja on niin kuin huippuja siellä. Ehdottoman tärkeää, että jos lähdet niin kuin tämmöiselle alkutuotantoalalle, että otat heti sinne ajatuksiin sen, että täytyy löytyä se verkosto. Ja varsinkin nyt tällaisella alalla sitten, jossa mitään ei ole valmiina, niin täytyy osata myöskin tehdä se tuotekehitystyö ja markkinointi ja myyntityö. Vaatii paljon, on kuitenkin erittäin antoisaa. Ja sanoisinko, että kun ne ohjat on kuitenkin yksissä käsissä, niin silloin se laatu pysyy aika hyvä. Siis mitä tahansa se ala on, millä sä olet yrittäjänä, niin sun yrittäjänä pitää 200-prosenttisesti uskoa siihen omaan juttuusi. Eli jos sä en itse usko siihen, niin ei kukaan muukaan usko siihen. Sun täytyy olla niin varma siitä asiasta. Ja myöskin siinä vaiheessa vielä uskoa siihen asiaan, kun tulee niin pettymyksiä, vastoinkäymisiä, tämmöisiä epämiellyttäviä kommentteja. Niin ja jos sä itse uskot siihen, että sä tiedät, että tää on hyvä juttu, sano toisen mitä.